Sitten täällä rupeaa olemaan jo uutta pintaa. On uutta lattiaa ja tosiaan niin siellä on noi shampoo-hyllyt valmiiksi laitettu tollain muurattu kiinni siis tohon. Ja sitten täällä on tää mun suosikki, tää ihana sormipaneeliseinä. Ja täältä puuttuu tosi paljon vielä kalusteita, vaikka ne on jo valittu toki, mutta siitä huolimatta. Sitten sauna. Tänne puuseppä teki lauteet mun piirustusten mukaan ja mä oon tosi iloinen, että hän teki vielä tollasen niinku tällaisen kolmion mallisen tästä penkistä. Joo, siellä 2 kiuasta. Aitokiuas ja sähkökiuas vieretystä ja molemmat on vielä ihan kytkemättä, mutta omilla paikoillaan siellä.